Perustoppita ja palaa. Varoitustaale. Ei se räjähdä, pois sieltä vaan. Varoittakaa siellä. Varoittakaa. Mikä päin pääsee. No tulla pihalle. Ei mitään paniikkia tarvitse. On, mutta me ei saanut käteen sitä. Varoittakaa. Tulee päälle. Joo, varoitus on päällä. Ottakaa sammutin. Ei mitään paniikki. Siellä puolella on peesetä. Ei mitään hämminki. No terve. Ei jumala, se palaa. Joo, se on kun auto tulee. Tää menee poikki varmaan tätä. Menee päin, pätkä menee poikki. Ei tuo sammut tuolla yhdellä sammuttu. Vittu se palaa koko auto saada. No nyt just tässä. 126. Se palaa aivan semmoista. Eikö jatki? No niin, moi. Ei mä oon kyllä sammut tollanen. Tää menee poikki tää pätkä. Lisää sammuttimia vaan niin kauan. Kaikki. Tää palaa kaikki puhelimet ja kaikki palaa. Vitu. Oi saa. Oi vittu, ei tommoista kyllä pitkään saa. On. Pillari palaa. Poikki jo! Ei vielä auta enää.
hätyä enää. Antaa palaamaan pelkoa. Joo. Sitten palaa heti, kun löi jaskettu tulemaan otille. Peti syttyy väli. Tehkää tilaa sitten, jos on tulossa palolta. Joo. Tänään vuonna kyllä tuommoista vedellä. Se meni kyllä nokkavolttiin ja vaikka miten pää pyöriä. Ei siinä kerralla laskea. Juu. On siinä ihan isoja kameroita, kun oli pari kappaa. Kyllä se tuli minä. Työskentelykuvaa täällä. Kuule 10 eläkuvaa vielä. Tää. Mä puhun nauhalle vielä. Blondi.